Can you see the picture? Näetkö tämän kuvan? Then there's trauma that's going on because that was never the will of God. On olemassa tällaisia haavoja, jotka on tulleet toisista asioista, joista me olemme täysin riippumattomia. And yet we face all different things. Me joudumme kohtaamaan asioita elämämme aikana. Things that are even out of our control. Asioita, jotka me emme pysty kontrolloimaan, jotka me ei pystytä tekemään mitään. And then there's other things that happen before we were ever born that affect us when we are born. Ja asioita, jotka tapahtui ennen syntymäämme, jotka vaikuttavat meihin syntymämme jälkeen. There was something that alcoholic father went through before you were ever born that affected him. Jotain, mitä alkoholisti isäni kohtasi ennen kuin edes minä olin olemassa. So there was trauma done. And that father didn't have the ability to taste and see that God is good. Hän kohtasi jotain asioita, hän kohtasi sen trauman ja se vaikutti hänen suhteessaan isään. See, the spirit of religion will ruin your ability to taste and see that God is good. Uskonnollisuuden henki vaikuttaa sinussa, mikä on hyvä, mitä ei ole hyvä. Et pysty maistamaan. And so, if our ability to taste and see that God is good, if that is damaged, jos tämä kyky maistaa, mikä on hyvä, on tuhottu, then we will not be able to, in a correct way, carry out our destiny. Me emme pysty kohtaamaan tulevaisuutemme oikealla tavalla. So we want to recognize the places of trauma in our lives. Meidän tulee osata kohdata nämä asiat elämässämme. And allow God to set us free. Sallimalla Isä vapauttaa meidät näistä traumoista. So are you seeing the picture of when we use the word trauma, we use the word that you've been hit, that you've been wounded, that it came out of nowhere and hit you, that it had an effect upon you. Ymmärrätkö, että traumat, jotka on käynyt sinua kohti, niin ne on yrittänyt tuhota sinua, käydä sinua kohti, vaikuttaa sinun elämääsi. Ultimately, by those wounds that the enemy gives you, he wants to make it hard for you to be able to receive the love of the Father. Ja näiden haavoittumisten tarkoitus on vaan saada sinut pois siitä, että sä näkisit, mitä Jumala tahtoo sun elämällesi. If you had an alcoholic father, jos sun isäsi on alkoholisti, and that was your concept of what father was supposed to be, tämä oli se sinun kuva, minkälainen isä on, then you would have a very hard time if you hear somebody say God the Father. Ja sinulla on hyvin vaikea nähdä oikea kuva siitä, kun puhutaan Jumalasta isänä. Because your perspective then of a father is one that doesn't provide, one that can't be trusted. Koska ymmärryksesi isästä on sellainen, että hän on henkilö, johon ei voi luottaa. One that will abandon you. Joka hylkää sinua. One that may even abuse you. Joka ehkä on käyttänyt sinua väärin. And so then all of a sudden your concept, your perspective, the way you see Father God, joten sinun uskomuksesi siitä, minkälainen isä on, is not correct. Ei ole oikea. Because now you are saying, is this what Father's supposed to be like? Koska sä sanoit, että tällainen kuin se isyys sitten on. And so you have a very hard time tasting and seeing that God is good. Ja sulla on hyvin vaikeaa lähteä maistamaan, minkälainen Jumala on. Onko Jumala todella hyvä? So that's just one illustration. An alcoholic father, that's just an illustration. Ja tämä alkoholisti isä, se on vain kuva, mielikuva, mitä mä haluan teille maalata. You can take that into your own life, and yet there were things that went on that affected you in such a way that you would have a hard time trusting Father God. You'd have a hard time receiving the love of the Father. Ota se esikuvana ja mieti oman elämäsi kohdalla, mitkä asiat tekevät sinut haavoittuneeksi, miksi sinä et luota Jumalaan isään. And yet Jesus says, freely I give to you. Ja kuitenkin Jeesus sanoo, että
hinnatta minä annan sinulle. And freely what I've given to you, I want you to give away. Ja se mitä minä annan sinulle maksutta hinnatta, anna sinä eteenpäin. But if you have a hard time receiving what Father God wants to give, Mutta jos sulla on hirveän vaikea ottaa vastaan se mitä Jumala haluaa sinulle antaa, then you have a very hard time giving away the taste of Jesus to others. silloin sinun on hyvin vaikea jakaa maku Jeesuksesta muille. So we want to allow the Holy Spirit Joten me pyydämme Pyhää Henkeä to reveal to us in our lives where there's been trauma. paljastamaan meille näitä haavoja, näitä traumoja. And then allow the blood of Jesus Ja sitten sallimme Jeesuksen veren to heal us of that trauma. parantaa meidät näistä haavoista. So then we can come to the place where we can really taste and see that the Lord is Jotta good. voisimme tulla siihen paikkaan, jossa voisimme maistaa ja nähdä, että Herra on hyvä. Amen. Amen. Do you want to taste and see that the Lord is good? Haluatko maistaa ja nähdä, että Herra on hyvä? Amen. Herra on hyvä. Then you want to be then you want to be healed. Sitten sulle tulee parempi. You want to be set free. Sä haluat vapautua. You want in other words where you have your palate cleared. Sä haluat, että paletti on puhdas. In other words, your ability to taste has been damaged. Koska sun kyky maistaa on vahingoitettu. But now you want the Holy Spirit to come and cleanse your palate. Ja nyt sä haluat, että Pyhä Henki tulee puhdistamaan palettisi. Purify your heart. Puhdistamaan sydämesi. Let His wind blow into your emotions. Anna hänen tuulensa puhaltaa sinun tunteittesi lävitse. Take woof. Ota puh. Yes. That felt good. It is by His Spirit. Eikä se kauan. And take wrong thinking. Ota se väärä ajattelutapa. And let the mind of Christ Anna Kristuksen mieli. set your mind upon the things above. Asettaa sinun mielesi niihin asioihin, jotka ovat ylhäällä. And from that place you can taste and see that the Lord is good. Koska siinä paikassa sä voit maistaa ja nähdä, että Herra on hyvä. Oh wow. Ooh. It's like a new wineskin. Se on niin kuin uusi viinileili. So you have an old wineskin Sinulla on vanha leili, that's experienced trauma, joka on kokenut asioita, experienced woundedness, joka on haavoittunut, experienced offense, experienced bitterness, joka on kokenut kaiken katkeruuden ja hylkäämisen, anger. vihan. And yet Jesus comes and He wants to pour in the oil Ja Jeesus tulee ja hän haluaa kaataa siihen uutta and öljyä wine ja uutta viiniä, so that now you're a new wineskin. että sinusta tulisi uusi leili Your taste buds once again are alivened to the things of God. ja eläisit niille asioille, jotka Herra haluaa sinun kohdallesi. Trauma also causes physical sicknesses. Trauma aiheuttaa myöskin fyysisiä sairauksia. Trauma has come, you have a hard time forgiving. Ja kun sinulla on traumaja, sulla on hirveän vaikeaa antaa anteeksi. You don't forgive, Kun et anna anteeksi, it affects your body. se vaikuttaa sinun kehoosi. It affects your mind. Se vaikuttaa sinun ajatusmaailmaasi. It affects your ability to make Se decisions. aiheuttaa sinun kykyysi tehdä päätöksiä. See, because if you're going to taste and see that the Lord is good, Jos haluat maistaa ja nähdä, että Herra on hyvä, the Lord has fully forgiven you. Herra on täysin antanut sulle anteeksi. He has fully forgiven you. Täydellinen anteeksi antaa. As far as the east is from the west. Niin kaukana kuin itä on lännestä,
He remembers none of that junk. On asiat laitettu. Hän ei muista mitään niistä asioista. But you say, oh, I don't know if I can do that. Mutta sä sanot, eihän mä en tällaisen voi ryhtyä. And I say that Jesus lives inside of you. Ja mä sanon, että Jeesus And if Jesus has the ability to forgive and forget, Jeesuksella on kyky antaa anteeksi ja jopa unohtaa. then his ability working in you causes you to forgive and forget. Ja se kyky ja voima, joka on sinussa, se antaa sinun kyvyn ja voimaa antaa anteeksi ja unohtaa. So forgiveness is like something that cleanses the palate. Anteeksi antoa jotain sellaisen, joka puhdistaa pöydän. Taste and see that the Lord is good. Että Herra on hyvä. I mean, literally, trauma that comes against the body Kirjaimellisesti trauma, joka tulee kohti meitä. There's a lot of people that deal with headaches because of trauma. Esimerkiksi monella on päänsärkyä, koska on erilaisia asioita, jotka tulevat heitä kohti. There's people that deal with back problems because of trauma. Toisilla on selkäkipuja trauman seurauksena. You understand this because you can even understand it in the natural. Ehkä sä et ymmärrä sitä, koska sä et välttämättä edes ymmärrä sitä luonnollisesti. Because if you pick up something the wrong way, Ajattele näin, että jos sä otat jonkun tavaran maasta väärällä nostotavalla, it can cause trauma in your back. se aiheuttaa vamman selässäsi. In the same way, there can be trauma that comes in the spirit, Samalla tavalla hengessä voi tulla vammoja, and that trauma will affect your back. joka vaikuttaa myöskin sinun fyysiseen selkääsi. It has to do with how you have received that which has come at you. Se on ihan riippuvainen siitä, että miten sä oot ottanut vastaan sen, mikä on tullut sinua kohti. So we want to be able to see those things that we're dealing with. Meidän tulee saada kyky nähdä asioita, mitä tulee meidän. Trouble will come our way. Koska me ei koskaan selvitä ilman ongelmia. Trouble has come before we ever came. Ennen kuin me olimme täällä, ongelmat olivat jo olemassa. Trouble is there. Se on vaan siinä. And yet our purpose is to go in and cause those things of trouble to be changed so that there would be a revelation of the kingdom of God. Ja meidän tehtävä on tulla sille paikalle, että me voisimme saada muutosta aikaan niin, että Jumalan valtakunta murtautuisi esille. Okay, I'll give you one more illustration. Annan teille vielä yhden esimerkin. In terms of, you can come into a room of people. Sä voit tulla huoneeseen, joka on täynnä ihmisiä. And there can be anger in the atmosphere. Ja kun sä tulet sinne, se ilmapiiri on täynnä vihaa. There can be, it can be tense. Ja siellä voi olla jännityksiä ihmisten kesken. No peace. Ei mitään rauhaa. You can feel that something's wrong in the atmosphere. Sä heti tunnet, että tässä on jotain vikaa. That doesn't taste like the kingdom of God. Se ei maistu Jumalan valtakunnalta. You can go into that atmosphere and you can recognize that something's going on, and if you don't rise up against it, then it can affect you. Kun sä tulet sinne paikkaan, niin sä huomaat, sä tunnet sisimmässä, että tässä on jotain vikaa. Ja jos et sä nouse ylös ja niin kuin vastusta tätä, se vaikuttaa myöskin sinuun. It affects you. Se vaikuttaa sinuun. And yet our responsibility is to go into those kinds of atmospheres as carriers of the kingdom of God. Amen. Ja meidän nimenomainen tehtävä on, kun me kannamme Herraa, Jumalan valtakuntaa sisimmässämme, kohtaamaan näitä tilanteita. And change the Ja atmosphere. muuttamaan se koko ilmapiiri. Change the atmosphere. Muuttamaan se ilmapiiri. No matter where you are, no matter what you're doing, you're carrying the kingdom inside of you. You're carrying the substance of heaven inside of you. Oikeastaan mitään väliä ei ole, mitä sä teet ja missä sinä olet. Jumalan valtakunta on sinussa ja sä kannat sen mukanasi koko ajan. So the nation of Finland is looking for a people that know how to go into places of trouble and carry the kingdom of God and change it. Jumala etsii ihmisiä Suomesta,
jolla on rohkeus